sikarit. Vittu sä otti mun sikarit, toi on jo sääli. Anna ne takaisin. Vittu anna ne takaisin. Vaattiko ne? Sua. Sua me kuvataan. Essi. Ei tuu videolla laitetaan. Video tulee. Ja YouTubeen huomenna. Oi! Osku. Huomenna YouTube. Ei joku hieno ilme. Mä nyt jaksan. Mitä helkatti? Musta mulla on Kameramiehen ilmasta hyökätään. Mitä toi oo? Lasse, et sä voi muuta sitä kaikkea. Siinä on. Heitsetään. Kuvittelekaan. Oo mikä haju. Nyt mun hiukset tulee ihan... Nami mun Eihän se hyvä lakata. Mä oon sivistynyt sen. Mikä tulee? Siltä tuntuu rasvaletkin. Mulla ei tule niinkään. Oskus mailla. Hoida tästä. No mä tiedän, että se tuli tuohon yhteen kohtaan kaikki. Sun pakko hiplaa välissä. Mistä mulla on pakkoa? Uploadit sillä. Matka maistuu mut aika Se on pahaa. suora niin silleen, että ei Missä mun juotavaa on? ennen sitä mikä oikein. Vittu oikeastaan. Mä tein nyt lopputalas siellä. Me vittuus ne kaikki on. Kerran nyt ensimmäisen kerran. Missä vittussa mun kaikki on laittaa? Voi sanoa, ei oo tasameijää. Mä voin sanoa, että sä oot niin vittu homo rukkari! Et missä ne tavarat on? No, on teessä. Mitä vittu, antakaa jos vihjeen sit saadaan. Nyt on Vittu meni on paikalle, että taas vihjeen. lämpöä aika paljon lämpenee. Sä taidat kuumat paikkaa tänne. Niin Mulla täytyy tarkistaa. Täällä oli 5 vielä. Ei no muuten ne vedetti vessapetusta. Se on aina pitänyt tehdä. Siellä on se Missä se juomaa? Sikarit löytys. Niin. Sikarit ei juo omalla löytyy. Vessa on. Eikö se Who is the king? Oh. Tuutko sä tähän vai video mä haluan? Mä haluan tehdä tähän. Mukaan menee YouTubeen. Mitä mulla Paitsi taas? sitten kestää jotain 3 tuntia varmaan, kun mulla on tää muistikortti